10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Yeah.
Mä oon terveen ja lauantaina ottaa siitä kakkospaikalle itselleen 15 sekkaa kellossa, eli kyllä viimeiselle kierrokselle lähdetään. Katsotaan miten sitten Samppa kerkeekö vielä omalle kierrokselle, kakkospaikan kappaleen niin kuin viimeisellä kierroksella ja menee. Näin, Samppa lähti omalle kierrokselle. Ja Haatari kakkosella maalissa, Valander kolmantena maalissa, Haatari tosiaan voittokierroksella. Siinä on varanko omalla kierroksella ja odotellaan vielä. Näin, Norhanen Sappo voittajana maalissa jäi